Ciao ja tervetuloa uuden videon pariin. Ei tää kyllä kauhean uussaa. Se riippuu, että laitaksä tän klipin siihen alkuun vai et? Ai niin joo, mä pystyn ehkä laittaa tän siihen alkuun. Ja niin. Sit palata niinku aikajanassa. Niin. Aivan, mut hei, nimenomaan. Tätä on luvassa tällä videolla. Jatkathan katsomista. Paljon parempaa on vielä luvassa. Test day. Joo, terve vaan, moro, hei. Pistettiin Nikolle nytte ekstremet alle. Siitä kuulemma alkaa yleensä ongelma. Tää no ei ala, mutta pitäis olla sen verran pitävämpi kumi, että katsotaan mitä paikat tykkää. Mitäs se meni? Nyt pitäis piippailla aika paljon, siis ärsyttää kun tää on niin hyvä. Niin kuin Skylinen osalta, että ihan sika helppo auto ja. Mut mitä tykkäsit ekstremän kumista? Se oli aika erikoinen. Se oli niinku liukun sivulle sikana ja sit se otti kyllä kuitenkin pito eteenpäin, mutta niinku oli aika mielenkiintoinen. Otti kunnes pito sanoi, että juu ei jaksa enää, niin sehän lähti. Pinnat lähti tosta noin, heppalella. Mutta turpo 6. VMP. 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 Siis tota... Sen vois kääntää myös toisinpäin. Mitä? VMV. Joo. Oli hauska päivä. Vähän testailtiin ja... Ihan yllättävän nopeasti tän nyt... Muisti, että miten... Hyvä auto tää on. Ei mitään, nähdään seuraavassa jaksossa. No niin ja... Näin se homma etenee. Koska Skyline ei ole kunnossa, niin tänään me ajetaan kummatkin makkapää Silvialla ja jätkät onkin tossa vaihtamassa jo penkkiä. Penkkiä silloin makkia kävi hakea ajaa ekat verot jo ja katsotaan onko penkki vai. Siellä on penkin vaihto menossa ja tota... Siellä on Juhakin kyydissä. Pöytistä. Joo, Juha on koko viikonloppu meidän kyydissä. Mikä? Mitäs makke pidit radasta? Oli ihan jees. Kyllä mä... On tosiaan hyvä potentiaali jo tälleen. Sit kun sen händlää, niin se on ihan hyvä. Joo, toimii, juu. No ei mitään, saa nyt päässyt ajaa vielä kerran, niin tota, ei toimi muuten tän vedon jälkeen enää. Jokainen klippi. Pitkästä aikaa päässyt ajamaan ja suht hyvin. Toi takamutka tuolla, niin täytyy kyllä ihan myöntää, että
vaati kyllä vähän boolissa ja vetää sinne kaasupohjassa, kun siellä on se lähemmäksi 140 vauhtia. Ja on se hauskaa hommaa. Katsotaan miten lajittelut menee, saako pidetty pään kasassa. Mutta on kivaa pitkästä aikaa. Miten se meni? Hyvin se menee. Kun sä olit kolmosessa niin kuin hyvin sisällä, mutta kun sä et päässyt sieltä sit enää niin kuin neloselle. Ilmeisesti ahnehtii sitten tässä enterissä vetää kyllä niin raju ylikulmaa ja vain kääntyvyysvalikoilla, mitkä tuossa autossa on, niin pelastettiin se, että se ei pyöri. Se on nolla suoritus. Markus Laams ja hänellä on painettu nolla ensimmäisellä, joten pitää saada pisteitä minimissään 50. Sanotaan 58, niin ainakin siitä, mutta silloin hän on vasta siellä 32. Hyvän näköisesti tulee alkuun. Ensimmäinen klippi löytyy. Sitten menee tosi rajuun kulmaan toista kohden. Saako pidettyä kulman vielä päällä? Kolmas klippi kyllä taas omalla paljon korjauksia kyllä tästä loppuilemaan. Mutta tämä nyt vielä voidaan kutsua drittiksi. Väkistää ja... Nyt on kyllä pakko sanoa, että Naamsilla oli kovaa taistelua, koska nyt näyttää olevan niin, että rata on erittäin epätasaisesti kuiva ja märkä. 19 tyylistä, 40 alla. Ajolinjatuomari, mun mielestä ajolinja oli ihan kohtuullista, niin kyllä melkein sanoin, että Markus Naams hivenen kostealla kelillä menee kuin 61 pistettä, mutta sanotaan tuo yksinkin piste oli todella tärkeä. Mitä on näyttää, mutta... No sitä se olikin. Joo. Lajittelu tai eri. Joo, oli yksi hirveä oksennus silloin, kun lajittelu. Ihan kamala veto. Ihan kamala. Ihan omiin sanoin. Miten meni omasta mielestä? Oli kyllä vaikea tuolla. Sanotaan, että meni hyvin siinä mielessä, että ei pyörähtänyt, koska siinä... En mä tiedä, onko sikin joutunut ajaa noin paljon. Ja toi on eka kerta, kun mulla alkaa ton autoraatissa kädet tärisee ajon jälkeen. Silleen, että oikeesti tärisee ja jännitti. Ei mikään muu tilanne ollut ikinä tollanen. Ihan kauheet. Hyi helvi. Joo, me tullaan tähän reenaan. Juu, todellakin. Onneksi on lähellä reenipoikka. Pitää valita myös kanepäiviä. Joo. Atsitsi juo kahvi. Tiedätkö paljon maksaa, jos myöhästyy ohjaajakokouksesta? 100. Joo. Mun pitäis olla tuolla, missä kaikki muutkin. Mä menen. Niko Pesonen, tällä autolla siis tänä viikonloppuna kaksi kuljettaja Markus Naamsin matka on tälle viikonlopulle päättynyt. Katsotaan jatkaako Pesonen sitten vielä huomisen puolelle. Pisteitä pitäisi suorittaa, jotta huominen osallistumisoikeus on tarjolla. Niko Pesonen vuorolla 28 liikkeelle. Nissan Silvialla. Ja katsotaan ensimmäiseen clipping pointtiin. Tulee ihan hienosti sieltä kulmapaikka kakkoseen. Kakkonenkin löytyy ihan hyvin. Pikkasen elää eturengas, mutta Niko voi
tää homma vähän ylimääräistä korjausta kolmos välillä. Suoristuu vähän sen tuossa kolmos tiimin kohdalla, mutta takaisin peli poikittaa. Nelonen menee ihan ok. Sitten suorituksen loppuun, mutta... Oho. Tota, oli vähän vaiherikas päivä. Voisi luulla, että on niinku ollut nätti keli, mutta tuli vaikein keli, mitä voi vaan niinku toivoa. Elikkä tuli tämmönen puoli kuiva, puoli märkä. Se kasteli just ton radan ja siinä tuli sitten tosi haasteellista ajaa. Siellä on apukuskikin mukana. Ja huomaatko, vitosklipiltä maaliin on nyt jo kuiva, kun se oli äsken rintasella märkä. Kyllä, se aika äkkiä muuttuu vähän kaikessa, joka paikassa. Joo, se rupeaa asfaltti olemaan sen verran lämmin kumminkin, kun on kumminkin. Kyllähän tänään on lämmin päivä. Kyllä. Tämä on vaan tämmöistä harmittavaa kesäsadetta, mutta päästään näkemään oikein, että kuka on kaikkein kovin kuski, varsinkin kun keli vaihtelee niin kuin suorituksen sisälläkin. Niin kuin Rintanen tuossa hyvin äsken haastattelussa sanoi. I like it when you look like that. Don't wanna watch your bug a little right mouth. Just like it when you're looking like that. Hey, are you missing? Jotta päästään kaikkien kanssa tutuksi, niin otetaan tänne kuskeja haastatteluun. Ville Kaukonen, tervetuloa. Miksi sä ajat driftingiä? No tämähän oli tällainen napakymppi kysymys heti alku. Miten tänään on mennyt? Ihan ok on mennyt, että tota, niin kova tossa oli tänään, että mä ajoin itse 94 pistettä ja se riitti siellä 7. Hei, kerro vähän, että miksi sä tykkäät driftingistä? No siis, tämähän on aika makea laji. Siis kato nyt että tätä jengiä täällä, että tää on vaan niin makea ja tiistii ja adrenaliini virtaa ja tota, näyttävää. Yes. Ja mediamiehenä oli Kaukonen. Hyvää päivää. Kiitoksia Kaukonen. Mahdollisimman raasti vielä noita härveleitä, niin kaikki on hyvin. Iltaa Juunta Raastaskisista. Tällainen rantaruottalainen, joten kukvella on liupa. Miten sulle on? Siis ihan sikahieno auto. Pääseks mä istuun tonne? Joo. Saanko mä mennä sinne vaan? No, joo. Pitäis tuo ratti ottaa irti? No, joo. En mä osaa. Okei. Okay. Miten se otetaan irti? Pitääks se vaan vetää? Joo. Oikeesti? Joo, joo. Eikö se pitää avaa se lukitus? Miten? No, siinä on takana sellainen klipsi ja näin. Tälleen. Just niin. Ei se tuu! Anna tänne se kamera, ota se. Mikä? Tässä on nyt tutorial, miten otetaan ratti pois. Ei tässä näy mitään. No, silleen se nyt vaan lähti. No niin, leikataan tää kohta pois. Eikä leikata. Mulla on sakset rikki. Mä vetän näistä. Tota, tossa toi ratti. Ne pitää hei lähteä nyt, että laitan nopeasti, et sä ehdi enää laittaakaan. Hei, kiva kun kävit ja tota noin, niin katsotaan sit jossain seuraavalla videolla uudestaan. Tää oli tosi huono kokemus! Mitä voi valittaa? Hei, tuu huomenna käymään Hyvinkäällä, niin tulee parempi kokemus. Okei. Okay. Yes. Kiitti. We'll be right back.
top 3 kaksi vaiheesta. Johannes Falk laittoi 14 ja Niko laittoi 2 kappaletta Amerikan B8-voimaa, niin tämähän on niinku meikäläisen lempipari, voidaan sanoa, ja vielä ahdettua sellaista. Ja molemmilla vielä keskipakoahtimet ahtamassa, mutta nyt painaa Riihimäen kuski siinä edellä kyllä aivan priimaa linjaa ja renkaat sauhua ja Hollolla kerava yhdistelmäalueen. Pesonen joutuu kyllä tekemään parhaansa, mutta Falk pistää vielä kyllä todella kovan liidin. Falk vetää mainiosti tuolla liidissä ja Pesonen joutuu kyllä tekemään kaikkeensa, jotta hän edes pysyy siellä mukana vauhdissa ja linjassa ja kulmassa ja kaikki. Joo, mietityttää just se, mutta siellä oli ollut virkaa tekevä spotteri Falkilla, niin laittoi tämä virkaa tekevä spotteri viestiä siitä, että nyt on varaspotteri paikalla. Hei. Infoili siitä, ja että siksi ei Falki sujunut. Nyt siellä onko siellä nyt sitten oikea spotteri paikalla, koska nyt on Falkilla askelmerkit kohdalla, ja itsekin oli tosi luottavaisin mielin tuossa lähdössä. Kytkimet yleensä pallo tulee, kylläpä lähtee sisäiseltä linjalta, mutta kyllä sieltä kumminkin se ykkösklippi löydetään. Ja oli siinä jo vastaheittoa, niin siinä mielessä tuomaristo jutut on kuunneltu. Sieltä kolmas klippi jää vähän vajaaksi, neloselle molemmat tulee hyvin, sitten viimeinen puolenvaihto pilaa molemmille. Valki jää vähän tuohon sisälle tässä viimeisellä mutkalla, mutta ihan ok. Ja Pesonen täyttää toi viimeinen klippialue. Se menee ihan hyvin Pesoselta, mutta melkein äärirajoille. Joo. Ja tuossa pitää kyllä kehua Pesonen tuossa. Vähän aikainen entry ja vähän sisempää, mutta pääsi kuitenkin siihen ykkösklippiin. Niin joo. Tän hyvin ja kakkosklippi jäi suht vähän tuosta kaukaa. Ja Falkilla oli siinä kakkosklipin kohdalla vähän semmonen erikoinen ajolinja, että ei oikein seurannut, mutta sitten kolmos-nelosklipillä ihan ok, mutta sitten nelosklipin jälkeen ei jotenkin saanut niinku vetoa kunnolla, niin jäi taas jälkeen vähän se. Kyllä. Falk kullanvärisessä autossa ja Pesonen vihreässä tästä parista jatkoon numero 26, Johannes Falk. Kyllä, ja näytti kyllä siltäkin. No se ei meidän tarvitse tuomarista ottaa yhteyttä, Falkilla oli vähemmän virheitä selkeästi. Kyllä, vaikka Pesosella oli suht ok liidi. Oli, joo, ja siis ei tullut mitään hyvää chasea eikä pystynyt niinku haastamaan Falkia tarpeeksi. Mutta mun mielestä nyt Pesosen ajojakin tällä kaudella jonkun verran nähnyt, niin mun mielestä se nyt Silvialla sojui paremmin kuin Skylinella. Skylinella on moottori rikki, mutta joo. En mä tiedä, mun mielestä Niko kumminkin kaatui ihan saappaan tällaisessa.